Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on sitten maanantai päivän lounas. Eli aamupalaksi mä söin yhden leivän tuossa 7-8 aikaa ja kahvia useampi kuppi. Ja nyt tässä on tonnikalaa oliiviöljyssä. Meidän tekstit on väärinpäin. No, ei sen mitään. No tässä on tämmöistä tonnikalaa kuitenkin, mikä on vähän pikkasen kalliimpaa, tää oliiviöljyssä. Mut mä oon siitä oliiviöljystäkin kaatanut puolet pois, ettei tuu sitä kalorinpaskaa niin paljon. Ja sit tässä on näkkileipä, jos on voita ja pari palaa juustoa. Ja sit tässä on maitolasi. Ei maito, vaan piimälasi tietysti. Eli tässä on nyt päivän lounas tämmöiselle ukkelille, että tällä pitää nyt vaan selvitä ja puntti reeni tuossa vielä kohta puoli.